Yes, tällä videolla taas tuttuun ja totuttuun tapaan käydään Teamsin uutuuksia läpi. Nyt on vuorossa kesäkuu, lomat alkaa ja näin päin pois, mutta Teams-päivitykset päivittyy myös kesäaikana. Eikä siinä, nämä on sieltä tutusta paikasta Microsoft Roadmapista kaiveltu ja nämä on suurin piirtein lähellä tuota education puolta ja eiköhän hypätä suoraan tonne koneelle ja katsotaan, mitä on luvassa. Ensimmäisenä Microsoft Teams Collaborative Stage View, eli Teamsin sisällä tämmönen tulee tämmöinen uusi pop-up-ikkuna, missä pystyy sitten työskentelemään vieretystä ja muutenkin sille pystyy tiedostoja käsittelemään kokouksessa helpommin yhdessä. Sitten Microsoft Viva Connections News Notifications, eli Teamsista ja Sarepointista. rupeaa tulemaan noita uutisia, uutisilmoituksia, jos siellä on semmoisia sivuja, missä sä käyt useasti, tai sitten tota noin niin suutta mainittu siellä, niin ne pompahtaa sitten mobiiliruutuun, jos sulla on ilmoitukset päällä tai ei ole tuo niin sanotusti hiljainen aika päällä. Sitten Attach Cloud Files in Chat and Channel from Teams Mobile, eli... Teams mobiilissa pystyy sitten tuonne chattiin ja kanaviin lataamaan OneDrivesta tiedostoja. Sitten Collaborative Notes, eli tuohon loopiin pohjautuen, niin sitten nuo kokouksen muistiot tulee sille pohjalle. Rolloutti alkaa nyt tässä kesäkuussa ja tota noin, niin niitä pääsee sitten yhdessä muokkaamaan. No, se on hyvin, hyvin kiva ominaisuus ei tarvitse itsestään enää merkkailla noita kokousmuistiinpanoja, vaan muutkin pystyy sitä tekemään. Ja sitten totta kai automaattinen synkki tulee tuonne Duhu ja Planneriin, niin se helpottaa jatkotyöstöä myös. Sitten Focus Timein Outlook Calendar, eli Outlookiin voi saada tuota Focus Timea, suora, ei tarvi mennä enää vivaan kautta, niin pääsee vähän rauhaisempaan. rauhaisampaan työmoodiin, kun ei tule niitä ilmoituksia. Sitten Teams, Mark All as Red for Activity Feed, eli tulee semmoinen nappi, ellei ole vielä näy siellä, niin yhdellä klikkauksella pystyt lukemaan kaikki tota noin, niin lukemattomat viestit, mutta totta kai ne niin kannattaa käydä erikseen läpi, jos sulla siellä jotain tärkeää on. Sitten enable zooming while viewing screen share, eli kun katsot ruudunjakoa muilta, niin pystyt zoomaamaan, Teamsin kokouksissa. Sitten viva Topics Teams appi eli Topics appi tulee nyt sitten Teamsiin. Tässä kuussa. Sitten Customize and Edit Emails for Webinars Premium. Eli tota, no, niin tää on Premium-ominaisuus, eli pystyt vähän muokkailemaan noita rekisteröintijuttuja, muistutus ja sitten peruutusviestiä ja vaikka mitä muuta. Sitten The blog anonymous users meeting chat read access in addition to current write access, eli pystyy vähän blokkaamaan noita anonyymikäyttäjiä, ettei ne pääse tuonne chattiin. Tämä on tuolta IT-tuen puolelta, eli se pitää erikseen kytkeä päälle. Sitten whiteboard ink beautification and straightening, eli tota, niin paranee se omaa käsialaa huomattavasti, kun ottaa tämmöisen ominaisuuden päälle, niin ei tule enää söherröksiä, vaan kauniita piirustuksia. Sitten whiteboardille myös ink color picker, eli pääset sitten vähän valihtelemaan väriä ja sun muuta. Ja sitten vielä vähän app user interface update, eli tulee näyttämään vähän hienommalta ja paremmalta. Noin, siinäpä oli kesäkuun päivitykset. Siellä oli taas kaikenlaista kivaa, ja tuleehan näitä nyt sitten pitkiä poikin muualtakin, ei pelkästään roadmapilta. Microsoft Bildi oli tota noin niin toissa viikolla, sieltä, sieltä, tuli kaikkea kivaa, mitä tulee sitten syksyllä ja vuoden vaihteessa, mutta niistä lisää silloin. Eikä siinä. Lähdetään kesäloman viettoon. Näitä videoita tulee myös heinäkuussa ja elokuussa ja näin päin pois. Välimuistutuksena Teams-kahvit jatkuu syksyllä, niistä lisää sitten kun on sen aika, mutta ne kumminkin jatkuu. Joo, eka siinä kun kohti kesälaitumia ja kohti uusia videoita.